Jokainen meistä tarvitsee jonkinlaista tukea elämän muutostilanteissa. Oli kyseessä sitten opinnoista valmistuminen, itsenäistyminen tai eläkkeelle siirtyminen. Vastaavasti jokainen meistä voi myös toimia tuen antajana. Meillä jokaisella on kokemuksia elämästä, joita jakamalla voimme helpottaa toisen arkea. Oli kyse sitten avun tarpeesta tai tuen antamisesta, sitä ei tarvitse eikä pidä tehdä yksin. Tukenasi ry on auttanut ihmisiä elämän muutostilanteissa jo yli 140 vuotta, tukien avun tarpeessa olevia ja mahdollistanut vapaaehtoisen laadukkaan tukityön. Haluamme luoda merkityksellisyyttä sekä hyvinvointia yhteiskuntaamme ja yhdessä vapaaehtoistemme kanssa olemmekin siinä onnistuneet. Tukenasi ryn tarina on tarina yhteisestä voimasta ja välittämisestä. Se on tarina siitä, miten jokainen meistä voi vaikuttaa toisen elämään ja tehdä siitä paremman. Tänään ja huomenna olemme täällä, valmiina auttamaan ja tukemaan. Ole sinäkin.